Mm, se sääli meidän olemaan siellä. Okei, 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 mä räjäytin vahingosta mun koko pupsista, saatana. No. Nyt pitääkin sit mennä sun. Mun laitteella. Se meni hyvässä sitten. Tää olikin tuolla alhaalla lullit. Missä sä on? Oho, miten, miten se... Niin ostit... Sä oot siellä jo vai? Joo. Aa. Mä aloin etsimään sua täältä no jostain. Mä ostin self-precisionin ja... Okei, no mä... Vieläkin rahaa. Tuolla on, siellä on toinenkin kaveri. Mä pistän precisioni sinne. En pistäkään. Mä onnasin uudestaan siihen, sen viereen. Assist elimination ja nyt se lähti precisioni. Siellä on, tuolla on tosiaan kaveri, joka snipuilee siinä vieressä. Joo, mulla loppuu taas budjetti. Se ryhmittimestä. Tässä on sama. Helicopter here. Tulee, että se on nyt snipu. Ehkä olisi pitänyt vetää toi toi. Joo. Ikarilla katsottiin ton yläkerrosta. Tähän näin. Aha. Joo. Niillä on muuten helo siinä. Mulla on aika hyvä tulilinja sinne, jos tarvii. Anna sen. Mä annoin sille kanssa pari hyvää. Täällä näkyy alakerros kaveri kanssa. Nyt ei ampu vähän wallbangi. Otti helikopteri. Jaunasin jonkun. Okei, onks sulla heittää mulle rynky kuteen yhden vähän? Pari mä oon vähän tuhlailu. Tää heittää niin paljon hyvin ulos niitä. Mites joo, me heittää. Liikutaan täältä? Kaasu liikkuu nimittäin jo. Onks sulla nasseja? Joskö me mennä tonne? Me mennään noitten kanssa, jotka me downattiin tonne maahan. Tuolla pomppii joku. Tuolla pomppii. Joo, sieltä pomppii jo. Kyllä se meni tonne. Räkkäsin, räkkäsin. Räkkäsin toisinkin. Jaunasi, mä laitan siihen precisioni siihen nyt päälle. Joo, minä... kaasu. Edetään me eteenpäin. Otetaan. Tuot tulee, sinisestä. No siellä menee kavereita. Taas menee. Sain. Taas menee kaveri. Team wipe. Hyvä. Pistän armoriin. Se vaippa sitten siinä kohtaa, kun mä tota... huomioin. Mä vedin sen mäkillä, kuten huomasit. Oi vittu. Tää mäkki on ihan uskonnoton. Meillä on vaan kudit loppuu ja armorit loppuu. Mikä sun armoritilanne on? Mä laitan tonne plus 3. Okei. Vittu, mä en saanut niitä. Hyvä luutti, niin.
Me ollaan nyt vähän hassus paikkaan. Oranssimerkki. Oota. Ai, ammutaan, sieltä ammutaan just sieltä oranssimerkin kulmaa. Loppupanssari. Edetään sitten myöhemmin silleen, että mä pistän stannia, mutta mä voisin vetää Dead Silence päälle ja kiertää kaasus niitä selkään, mutta... Oli ton talon kulmalla. Okei. Mä katon. Ai, taka. Mä täppään sut näin. Mä heitän mun kaks armoria sulle. Mä oon mun vika. Mä etenen toisen. Kuoliks sieltä joku siellä? Mä oon sinisessä nyt. Täs. Ei. Musta tuntuu, et se kuoli. Okei, paloaseman katolla on ja hyppäs just pois. Okei. Okay. Joo, tulee tuolta. Saat säs niputtuu. Jollahan kiusataan aika pahastikin. Okei, okay, oranssis. Oi. Sivus. Mulla on armorit loppu. Ja mulla ei enää paukkuukaan. Tinisest. Waypoint marked. Mun meidän takaa, mutta... Neljä tiimiä, 8 playeria. Kaikki täysin. Meidän pitäis tyyliin hyökätä tohon oranssiin. Mä vedän... Mulla ei oo yhtään armoria sitten. Ei mä heitän dediksen päälle ja mä hyökkään täältä vasemmalta sopiko. Mä stannaan sinne. Hyökkää, ne enää mua hyvä. Siinä on kaksi jää. Only four enemies remain. You know what to do. You've got gas moving in. Me tulee täältä. Coordinates marked. Get to the safe zone. Se antoi kaverille vinkkejä. Sain. Hyvä, hyvä. Ota lootit siitä ja hiilaa mua. Mä otan uuden nasse. Nyt olen makuille tässä jossain. Kaasu tulee. Mulla on nasse, mulla ei sinänsä hätää. Tuu. Tähän. Joo. Vittu. Aa, ne hyökkäs. Eiku. Joo, ne hyökkäs niin pois mut, niin sulle jos sitten nää self-revivii, niin... Kakkoseks. Niinpä. Haluatko toisen tällaisella researchen siihen? Jos sulla on tanta tuntia aikaa, niin 20 minuuttia aikaa, kun sulla menee täysin. Niin, mutta no otetaan researchen siihen filmi päälle. Ei siellä ole pakko. Mut siis, ehkä mun pitää ruveta pelaa tolla